Oi suuri Saavi, kuuletko suppariesi pauhun? Tahdomme tilata sinut tuonpuoleisesta. Hui, mikä toi oli? Keskity nyt, et saadaan yhteys takas. Okei, joo. Siellä kielekkeellä mä otin mun viimeisen selfien, mutta ei hätää! Sabrinan kontentti ei lopu, vaikka mun elonpäivät loppukin. Oh my god! Se toimi oikeesti! Missä Sabrina? Oi juma, mitkä saappaat! Voi saatana, joko taas? Se vei liikaa kaistaa ja... Nyt Saavi on palasina. Ei hätää. Kuolema korjaa. Kumpulan Speksi 2024.